Hei, olen Mikke, ryhmä 8 ja esittelemme näppäimet. Lisää näppäimistöjä. Pieni pikku oravan vaan, koska valita ei duunista. Kerää käpyjä se pitkin päivää, iltaan asti vailla huolen häivää. Sitten tulee iso karmainen Olli, se on se naapurin häijykolli. Silloin kokee Hei Audrey, tiedätkö sä mikä on näppäimistö? On tämmönen, niin sua kiinnosti kyllä vitusti. kohtalo elämän oravan nyt ohi on. Tämä on kertomus oravasta. Oravan päivä on ihmeellinen. Se kerää käpyjä tallentai talven varalle, että se ruokaa saa, kun on pakkasta ja rautainen maa.